Tää tulee perseestä. Ai vittu! Kukas tunnas tonne? No en vittu tiedä, joku kakkapylly. Ai. Niitä spawnissa on yks... Oho. Mitä vittu, siellä oli vielä yks? Tää on hyvä, tää on hyvä tälleen niinku Cypheri vastaan replication syökkää. Meillä ei oo flashia, ei smokea. Miten meidän kuuluu entry tonne? Mä menen kuolleen, että on, tässä on se spike. Mä tajun nyt, piti ostaa. No onneksipa siinä nyt ei ihan hirveesti ollut mitään ostettavaa. No ghosti. Esimerkiksi shieldi. Ghostin. Vittu. Niin todennäköisesti mä oltaisin voittaa. Missä ei kukaan ottanut meidän? Mä kurtin sen. Okei, ei sinne. Mä lähden ulta. Mä tuun peräs. Miten tuolla oli joku vi... Mikä ase tuolla oli? Voi vittu! Hunt them down. Loppuu tää ihan just. Takaa! Hyvä. Oi. Nyt sä opit pelaa sille Marcelille, hyvää. Tää en tiedä opitko, mutta... En mä siitä tiiä. Ainakin sä osuit, toi on varmaan sun ensimmäiset Marcel tapat. Älä nyt, oon mä sille Escalationissa tappanut monta. Mut sit sä et saanut opilla tapettua mitään, ja sit sä lopetit siihen. No se oli se yksi kerta, siitä joku 5 vuotta jo. Oho. No voi vittu, miksi menit siitä? Oletaan, kun olette clearannut sen saite. Saitte clear? Joo, I would say so. Ok, mä päättän okay. Meille. Oi mitä vittu, herran jumala. I know exactly where you are. Ok, moro vittu. Se on yksin. Ei mennä tar... Okei. Okay. Laitaa pussaa vissi. Löysin. Mä en nähnyt missä se oli mini, mä pysyn. Last round in the half. Last round for the switch. Wait, last round before the... Last round in the round. Last round in time before the swap. I'm not dead. Whatever. Last round before the swap. Onks täällä enää mitään hyötyy tällä shieldi? Quick feet, quick trigger. Niillä on 4 ultia. Dead.
Mutta kai se osuu mulle. Mitä vittuu? Oli kameraa. Läännätty. C:llä oli ainakin yksi oppi. Mun näkyy, että se oli nolla tuolla jäljellä. Siinä ei varmaan näy se, joka pelaa. Siinä näkyy oma. En oo varma. Eikö mä laitan sen pois välillä? Varmaan me voitettiin tää 3-1. Missä viideskin voitettiin 3-1 Cyphereit vastaan? Oltiin vissi jotain... No, ne on näitä. Oletusti. Kolo. He tietää koko ajan exactly missä me ollaan. Jep. Ei täällä eikä roundilla. No ei, mutta ne lyös vain 4 ultia. Spike maassa. Spike down mid. Vittu. Ahaa, totta kai se tiesi missä mä olin. Se lähti B:lle. B plantti. Spike planted. Tuo se meni. Se meni tonne saitoon. Se meni tappaa tää lappu. Tappo, mut ei. Ei tarvi, kaikki mitkä on punaisia. Viimeinen saitilla B. B. You guys need to run in with E ability with Z. Miksi aina kurkkaa täällä sun tunnilla? Sä voisit tappaa sen sen sijaan. Jos siinä on joku. You need to run in so you can defuse bombea. Vittu, mä en osunut siihen. Bomb. Onks tuu? Hi! Fight's not over, you know. Mä reportaan. No, I don't shut up. Mä en reportaan. Because I am bad at this game, so yes. Miksi? Kuuleeko se mitä? Kuuleeko se mitä sä sanoo? Mitä kannattaa tehdä? Sä hauksan just dum. Kuuleeko sä mitä sä puhuu? Ok, no ei se ei sit varmaan sanonut mitään. Nyt ehkä se varmaan oli vaan tosi... Mitään selvää, mitä se puhuu. Saa ainakin sen jälkeen, kun se kuulee. Aina niinku eetä. No, ok, sä olet ääni. Mitäköhän sä sanoisit siinä lopussa? En mä tiedä. No, toi varmaan, että good sen sijaan. I know exactly where you are. Spike down, see. Ampu mua ilmasta ja vittu paskan läpi, ok. Ei ruusu. Miksi sun parempi ase on ruusu? Ei mulla oo. 30 seconds left. Lähti juokseen. Voit vaihtaa sen toiseen aseeseen. Mitä ammu se? No joo. Oota, älä mene just noin. Hyvä piiloon ensin. Sähän oli, sähän näit mihin se meni. No en mä nähdy sitä. Älä mene siitä. Mitä se tulee? Hyvä. Sun crosshair ei myöskään ollut oikeassa paikka, kun sä katsoit sitä spikea. Miksi se niinku oli niinku 2 metriä oikealla ja alhaalla? Sitä se vaan kävi silleen, ja lähti otti vaan sen. Mä ajattelin, että se olisi tullut siitä kohtaa. Että se tulisi siitä yli, sen jälkeen kun 3 tyyppiä on kuollut tohon saitille. En mä tiedä.
Niin sit se vielä tulee sinne sidelleen, sä ajattelet, että se on varmaan tyhjä. Spike on maassa. Vähän ulttaa tästä. Aha, 100. Spike down, see. Siellä Spike. One enemy remaining. Varmaan se oli tuolla. Vasen. Vasen. Oh my god. Siihen kuoli kaksi tyyppiä, se oli minimapis varmaan sekunnin näkyvillä. En mä ehkä kattoo, kun mä jäin... Ja mä sanoin vasen. Mä jäin jumiin siihen se paska juttu. Ei, sä vaan menit ja käynyt oikeille. Mä hyppäsin sen. Ei, mä näin. Sä menit yli ja sit sä menit oikeille, sen sä käynyt vasemmalle. No voi olla, mut sitä ennen mä jäin vittu jumiin siihen juttuun, niin sit mä olin vaan ihan vitu confused. Mä en ehtinyt nähdä, et kuka olisi kuoli. You rely, handsome.